Hyvää perjantai-huomenta kaikille. Nyt seuraavan puolen tunnin 45 minuutin aikana niin kerron teille tästä varttitaseen tilanteesta tällä hetkellä ja missä mennään ja miten tämä suunnittelu tästä on etenemässä, minkälaisia vaiheita on odotettavissa. Eli täällä on paikalla minä, Maria Jokipesola Fingridistä ja varttitaseprojektissa projektipäällikkönä. Ja tässä mun apuna on paikalla myös Rintaluoman Jukka. Ja käytännössä minä ja Jukka ollaan tässä varttitaseprojektissa yhteyshenkilöitä, eli asiassa kuin asiassa, niin meihin voi olla yhteydessä. Webinaari etenee sillä lailla, että mä käyn tätä asiaa tässä läpi ja te voitte koko tänne webinaarin ajan sen järjestelmän kautta esittää kysymyksiä aiheesta, myös kommentteja. Sitten webinaarin lopussa käydään niitä kysymyksiä läpi ja katsotaan, minkälaisia vastauksia osaan antaa teille niihin kysymyksiin. Ja tämä webinaarihan tallenteena tulee sinne meidän Fingridin www-sivuille. Sieltä pääsee sähkömarkkinat linkin kautta varttitaseen sivuille ja sinne tulee tämä materiaali. Sieltä löytyy myös Q&A, Questions and Answers-osio, jossa jo nyt tällä hetkellä löytyy vastauksia teidän esittämiin kysymyksiin, aikaisemmin esitettyihin kysymyksiin ja tästä webinaarista nousseisiin kysymyksiin tulee sitten myös vastauksia sinne meidän varttitaseen sivuille. Eli tämä webinaari sisältää nyt aiheita. Lähdetään liikkeelle siitä, että miten tämä pohjoismaisten kantaverkkoyhtiöiden yhteinen tasehallintahanke ja sitten tämä varttitase, niin minkälaisia riippuvuussuhteita näillä kahdella hankkeella on ja minkälaisia vaikutuksia ja miten se sitten näkyy myös teille kaikille. Sitten käyn läpi lyhyesti tätä meidän tämänhetkistä pohjoismaista roadmappia, eli minkälaisia vaiheita on tulossa ja minkälaisella aikataululla ollaan etenemässä. Ja sitten käyn myös läpi sitä, että miten te voitte osallistua tähän suunnitteluun ja tämän pohjoismaisen tiekartan roadmapin kommentointiin ja antaa teidän näkemyksiä siihen. Eli tässä on näkymä meidän kevään uutisesta, jonka kaikki kantaverkkoyhtiöt julkaisi omilla verkkosivuillaan. Eli toivottavasti kaikki teidät on tavoittanut tämä meidän uutinen keväällä. Eli alkuperäinen aikataulu varttitaseellehan oli se vuoden 2020 loppu, mutta sitten alkuvuodesta huomattiin suurehkoja ongelmia sen aikataulun suhteen, erityisesti koskien kantaverkkoyhtiöitä ja kantaverkkoyhtiöiden kantaverkkokeskuksia. Ja sen takia uutisoitiin siitä, että nyt lähdetään katsomaan uudestaan tätä aikataulutusta koko pohjoismaisella tasolla. Siinä alussa kerroin, että tarkoitus olisi kertoa teille myös tästä tasehallintahankkeesta. Eli ei pelkästään nyt varttitaseesta. Ja syy siihen on, että tämä varttiin siirtyminen sekä taseselvityksessä että siellä markkinapaikoilla niin liittyy vahvasti tähän pohjoismaiseen tasehallintahankkeeseen. Ja sitä aikataulutusta tehdään siellä pohjoismaisella tasehallintahankkeen tai pohjoismaisessa tasehallintahankkeessa. Ja mikä tämä hanke kokonaisuudessaan on, niin sen lisäksi, että siellä mietitään ja toteutetaan tätä varttitasetta ja sen käyttöönottoa, niin siellä myöskin suunnitellaan näitä yhteispohjoismaisia reservimarkkinapaikkoja ja niiden perustamista. Tasehallintahanke luonnollisesti pitää sisällään myös tämän uuden pohjoismaisen tasehallintamallin, eli niin sanotun ASE-mallin käyttöönoton. Ja tasehallintahankkeessa myös mietitään tämä pohjoismainen siirtyminen eurooppalaisille säätösähkömarkkinoille.
Eli tässä hankkeessa on useita palasia. Tämä on melko kunnianhimoinen paketti. Listana toi varmaan ehkä saattaa kuulostaa hyvin simppeliltä, mutta käytännössä sitten kun mietitään, että miten nuo kaikki muutokset näyttäytyy siellä järjestelmän ylläpidossa ja järjestelmän hallinnassa, niin siellä on aika monimutkaisia ja vaativiakin asioita tulossa. Eli nykyisinhän kantaverkkokeskuksissa tätä järjestelmää ylläpidetään pitkälti manuaalisesti ja tunnin aikana pystytään manuaalisesti tekemään asioita ja tekemään myös niin kuin päätöksiä niin, että se ei välttämättä tarvitse mitään automatiikkaa taustalleen. Mutta nyt kun sitten siirrytään lyhyempään aikaresoluutioon, niin tietenkin datan määrä kasvaa merkittävästi. Ja sen lisäksi myös sitten se tekeminen siellä nopeutuu siellä kantaverkkokeskuksissa ja se järjestelmän hallinta on monimutkaistumassa. Eli me tarvitaan huomattavan paljon enemmän automatiikkaa tulevaisuudessa. No yksi asia tietenkin, mikä mutkistaa asioita, on tämä uusi tasehallinta. Eli tulevaisuudessa siirrytään tämän yhden synkronialueen yhteisestä taseesta kunkin 11 hinta-alueen tasapainottamiseen ja myöskin niiden hinta-alueiden pullonkaulujen hallintaan. Ja jos tuosta kuvasta näette, niin Suomessahan on tälläkin hetkellä vain yksi hinta-alue, ja tätä ollaan haluttu myös ylläpitää, ja meillä on vahva verkko Fingridille ja Suomessa, joten jatkossakin Suomessa on vain yksi hinta-alue, mutta Ruotsissa ja Norjassa on sitten heti useampi hinta-alue, joka monimutkaistaa sitten Ruotsin ja Norjan kantaverkkokeskusten tekemistä. Tämä tasehallintahanke kokonaisuudessaan on tosiaan melko kunnianhimoinen, mutta sitten siitä huolimatta ollaan haluttu pitää tätä hyvin realistisella tasolla. Ja siten on pyritty myös sitä tiekarttaa, sitä siirtymäsuunnitelmaa kokoamaan. Prioriteetti numero yksi tässä hankkeessa on tämä 15 minuutin resoluutio, eli VARTin taseselvitys ja sitten nämä VARTin markkinapaikat, VARTin säätösähkömarkkina. Ja sitten sen jälkeen siirrytään asteittain tähän uuteen tasehallintamalliin, eli Nordic Balancing Model, NBM lyhenteellä. Taustotinkin tuossa jo jonkin verran sitä, että mitä tämä tarkoittaa, tämä iso muutos ja tämä kokonaisuus kantaverkkokeskuksille. Eli tällä hetkellä Norja ja Ruotsi yhteisesti tekee palveluna tätä pohjoismaisen sähköjärjestelmän tasehallintaa. Ja tämä kokonaisuus merkitsee heille merkittävän suuria muutoksia ja uudistuksia järjestelmissä. Ja tämä näyttäytyy erilaiselta muutokselta eri Pohjoismaissa, eri kantaverkkoyhtiöissä. Ja Fingridille tämä muutos tarkoittaa toki uudenlaisia työkaluja, mutta verrattain sitten Ruotsiin ja Norjaan, niin kuitenkin päästään yksinkertaisimmilla muutoksilla, johtuen juuri tästä hinta-alueesta. Tässä on listattu tosiaan useampi muutoskokonaisuus, tavallaan erillisiä hankkeita, mutta siitä huolimatta näitä eri kokonaisuuksia ei voida erottaa toisistaan. Eli siitä syystä myös tämä varttitase on osa tätä isoa kokonaisuutta ja on täysin sidonnainen sitten tähän tasehallintahankkeeseen ja sen aikatauluihin. Ja siitä syystä tämä pohjoismainen tasehallintahanke laatii sitten myös yhteisen pohjoismaisen aikataulutuksen varttitaseelle. Ja tämä tuleva sähköjärjestelmän tasehallinta, mistä kerroin, niin se tarvitsee tämän 15 minuutin markkinat ja taseselvityksen toimijakseen tehokkaasti. Ja sitten toisaalta me myös Pohjoismaissa tarvitaan 15 minuuttia
myös toimia osallistuaksemme sinne yhteisille eurooppalaisille sähkömarkkinoille. Puhutaan sitten vaikka vartin intraday-markkinasta, day-ahead-markkinasta tai sitten siitä säätösähkömarkkinasta. Tämä tasehallintahanke itsessään perustuu pohjoismaisten kantaverkkoyhtiöiden yhteiseen sopimukseen, joka solmittiin viime vuonna maaliskuussa. Ja siellä sopimuksessa on sitten määritelty tämän hankkeen sisältöä ja mitä asioita tullaan yhteisesti pohjoismaisittain sopimaan ja tekemään. Tässä kuvassa näkyy nyt sitten meidän tämän hetken luonnos tasehallintahankkeen roadmapista, eli tiekartasta. Ja mä en käy tässä nyt esityksessäni läpi näitä kaikkia osa-alueita, mutta kuten näette, niin siellä ensin tullaan miettimään nämä kapasiteettimarkkinat. Sitten siellä on tämä tasemallin muutos, eli siirtyminen yhden hinnan ja yhden taseen malliin. Siinä näette, että siinä on tuommoista tummansinistä ja vaaleansinistä janaa. Tummansininen jana päättyy tuohon vuoden 2021 alkuun. Ja se on eurooppalaisen balancing guidelinein, eli eurooppalaisen lainsäädännön mukainen aikataulu. Mutta vaaleansinisellä janalla halutaan kuvata sitä, että jos markkinaosapuolet näkee tärkeäksi tämän tasemallin muutoksen aikataulutuksen samanaikaisesti kuin 15 minuuttia, eli vartin taseselvitys, niin siinä tapauksessa voidaan myös pohtia sitä, että tulisiko tasemallin aikataulutus siirtää tuonne eteenpäin käyttöön otettavaksi samanaikaisesti kuin vartin markkinat ja taseselvitys. No, iso punainen jana näyttää nyt sitten sitä, mikä on tavallaan tämän mun webinaarin aihekin, eli varttitase. Ja nyt sitten pohjoismaisten kantaverkkoyhtiöiden yhteisessä aikataulutuksessa ollaan esittämässä varttiin siirtymistä tuolla viimeisellä kvartaalilla vuonna 2022. Tämän varttitaseen jälkeen sitten siirrytään vaiheittain sitten siihen pohjoismaiseen uuteen tasehallintamalliin. Tässä kevään aikana, kun on mietitty tätä uutta tiekarttaa tälle kokonaisuudelle, niin meillä on perustettu pohjoismainen referenssiryhmä, eli pohjoismaisista sidosryhmistä, markkinaosapuolista on koottu ryhmä, joka kokousti ensimmäisen kerran tuolla toukokuun lopulla. Siitä käynnistyi myös sitten kantaverkkoyhtiöiden, silloin käynnistettiin keskustelua myös tästä yhteisestä roadmap-työstä ja tästä pohjoismaisesta aikataulutuksesta. Ja meillä oli kantaverkkoyhtiöiden yhteinen webinaari 29.5., jossa kerrotaan sitten ja kerrottiin tarkemmin tämän tasehallintahankkeen eri palasista ja siitä, että miten ne vaikuttaa markkinoilla, markkinaosapuoliin ja miten ne on sidonnaisia keskenään. Tämä webinaari löytyy sieltä tasehallintahankkeen nettisivuilta, josta me myös Fingridin sivuilla on linkki sinne. Löytyy sieltä myöskin meidän sivuilta. Ja sen voi sieltä käydä katsomassa ja kuuntelemassa. Tuon webinaarin jälkeen ollaan käynnistetty sidosryhmäkonsultaatio, eli lausuntokierros, joka päättyy tuossa elokuun puolessa välissä, eli koko kesä on nyt aikaa sitten antaa kantaverkkoyhtiöille kommentteja tästä äsken esitetystä roadmapista. Se roadmap eli tiekartta löytyy kokonaisuudessaan sieltä tasehallintahankkeen nettisivuilta. Tässä esityksessä mä näytän vielä sen linkin, saatte sen sieltä sitten poimittua, niin
Siellä on sitten semmoinen noin 20 sivun pituinen kooste tästä tiekartasta, miten se on koottu, mitkä asiat siellä on otettu huomioon ja sitten se aikataulutus. Ja siihen tosi mielellään toivotaan kaikilta näkemyksiä ja kommentteja. Ja tavoitteena on, että tämän tiekartan uusi versio voidaan julkaista sitten syyskuun lopussa. Eli silloin siihen mennessä ollaan sitten tehty analyysiä siitä sidosryhmien kommenteista ja voidaan esittää versio aikataulutuksesta. Ja sen jälkeen käynnistyy sitten tämän varttitaseen osalta viranomaisprosessi, niin sanottu NRA-prosessi, jossa kaikki pohjoismaiset energiaviranomaiset sitten ovat mukana ja osallistuvat siihen ja tekevät yhteisen päätöksen siitä, että mikä on sitten tämän varttitaseen aikataulu lopullisesti. Tuon viranomaisprosessin aikataulutuksesta on vaikea sanoa sen pituudesta ja muutenkin siitä, että miten se sitten etenee, niin mun on vaikea sitä arvioida, mutta se käynnistyy kuitenkin sitten tuossa syksyllä. Mä kerroin jo tuossa, että minkälaisia vaikutuksia varttitaseella ja tällä koko tasehallintakokonaisuudella on kantaverkkoyhtiöihin, mutta luonnollisesti tällä kaikella on myös merkittäviä vaikutuksia kaikkiin markkinaosapuoliin ja verkkoyhtiöihin. Eli osittain voidaan varmaan ajatella, että tämä automatisointi on myös edessä muillakin kuin kantaverkkoyhtiöillä. Sen lisäksi tietenkin tietojärjestelmiä muutenkin joudutaan päivittämään ja energiamittausta myös uudistamaan. Kaiken kaikkiaan markkinakäyttäytymiseenhän tämä vartti tulee vaikuttamaan, koska tämä vartti mahdollistaa uudenlaista ajattelua sinne siellä markkinoilla ja lähempänä sitä käyttöhetkeä siihen markkinaan reagoimiseen. Ja vaikka nyt esittelin tuossa tuon roadmapin aikataulutusta ja aikataulun siirtymistä kahdellakin vuodella, niin siitä huolimatta toivon, että toimiala edelleen pitää asiaa pöydällä ja niin sanotusti ei unohdeta, vaan jatketaan sen asian miettimistä ja tämän muutoksen suunnittelua siellä kaikissa yhtiöissä. Tämä varttitase myöskin mahdollistaa uudenlaisia palveluita ja sitä kautta myös uudenlaista ajattelutapaa tulevaisuudessa myös asiakkaille ja loppukuluttajille. Kerroin tuossa, että meillä on järjestetty tai koottu pohjoismainen referenssiryhmä tämän tasehallintahankkeen ympärille. Fingridissä tämän varttitaseen ympärillä on myös toiminut koko tämän hankkeen ajan referenssiryhmä, jossa on energiateollisuuden, ELFI ry:n ja palvelutoimittajien edustajia. Ollaan käyty aika paljon keskusteluja alan yritysten kanssa ja ollaan haastateltu sellainen reilu 40 yritystä viime vuoden puolella ja järjestetty myös workshoppeja ja jonkun verran tehty tämmöisiä erillisselvityksiä eri teemoista. Tätä on edelleen tarkoitus jatkaa, eli keskustelu jatkuu edelleen tämän varttitaseen ympäriltä ja tavoitteena ja toiveena tavata myös mahdollisimman montaa alan toimijaa ja yritystä jatkossa. Tämä yhteistyö on siirtynyt tuonne pohjoismaiselle tasolle myös siitä syystä, että vaikka täällä on myös tämmöisiä aiheita, mistä kansallisesti voidaan sopia ja päättää, niin kuitenkin tämä siirtyminen vartin taseselvitykseen ja vartin markkinoille niin tapahtuu
pohjoismaisesti samaan aikaan. Ja silloinhan tämä koskettaa kaikkia pohjoismaisia toimialoja tai kaikkia pohjoismaisia energiatoimijoita. Ja siitä syystä on ollut tärkeää, että me ollaan saatu yhden pöydän ympärille sitten jokaisesta Pohjoismaasta sidosryhmiä keskustelemaan ja kertomaan omia näkemyksiä ja niin, että tiedetään, että missä mennään kussakin maassa. Suomesta tässä referenssiryhmässä on jäsenenä Helen, Fortum, UPM, sitten on ELFI, eli Suomen sähkönkäyttäjät ry ja Energiateollisuus ry. Ja ryhmässä on myös mukana jokaisesta Pohjoismaasta viranomainen seuraamassa keskustelua. Ja tämä tavoite on nimenomaan se, että nykyistä paremmin tieto kulkisi kaikille osapuolille ja että niitä näkemyksiä ja aiheita nousisi keskusteluun hyvissä ajoin. Ja tämä ryhmä ei korvaa tokikaan tätä suomalaista referenssiryhmää, vaan me edelleen jatketaan tämän suomalaisen porukan kanssa aiheesta keskustelua. Tosiaan osittain johtuen tästä isosta tasehallintahankkeesta ja tietenkin näistä yhteisistä markkinapaikoista, päätöksenteko on osin tehtävä siellä pohjoismaisella tasolla. Esimerkiksi tämä yhteinen aikataulutus, siitä pitää päästä yhteisesti Pohjoismaiden kanssa yhteisymmärrykseen ja sitten nämä yhteisten markkinapaikkojen yksityiskohdat päätetään siellä. Mutta kansallisesti me voidaan sitten päättää siitä, että miten energiamittaus siirtyy VARTin resoluutioon ja miten esimerkiksi DataHub sitten palvelee jakeluverkkoja tässä asiassa ja miten tämä käytännössä tämä taseselvitys täällä kansallisesti tapahtuu. Me voidaan myös kansallisesti pohtia sitä, että miten me halutaan seurata toimialan siirtymistä VARTiin ja miten me halutaan se sitten varmistaa yhteistä aikataulua. Ja tälle vuodelle on tällä Suomen VARTitaseen referenssiryhmällä agendalla erityisesti toi 15 minuutin markkinapaikkojen asiat, eli me seurataan nyt, että miten tasehallintahankkeessa säätösähkömarkkinan siirtyminen VARTiin etenee. Me seurataan muutenkin tätä tasehallintahankkeen etenemistä ja aikataulutusta. Sitten on tarkoitus myös pohtia kansallisia asetusmuutoksia ja siihen liittyen tätä kansallista toteutuksen seurantaa. Eli ollaan perustamassa tuossa kesälomien jälkeen työryhmää, joka sitten pohtii sitä ensin, että miten on fiksua Suomessa tulla seuraamaan toimijoita tässä siirtymisessä VARTiin. Ja sitten myös työryhmä tulee tekemään sitä seurantaa myöhemminkin. Eli niitä työkaluja, millä tämä suunnittelu tai millä ensin suunnitellaan siirtyminen VARTiin ja sitten millä se seuranta tehdään. Ja tämä toki liittyy sitten myös näihin asetusmuutoksiin, että miten sitten kansallisesti asetuksissa määrätään tästä VARTiin siirtymisestä ja sen suunnittelusta ja seurannasta. Ja tuohon työryhmään toivottavasti löydetään innokkaita aktiivisia henkilöitä eri toimialayhtiöistä. Ja jos nyt heti tältä istumalta kiinnostut ja innostut, niin saa laittaa sähköpostia mulle tai Jukalle aiheesta. Tai soittaakin saa toki. Meillä oli tuossa toukokuun puolessa välissä täällä Suomen referenssiryhmällä skenaariotyöpaja. Skenaariotyöpajan tavoitteena oli pohtia neljästä eri näkökulmasta tämän VARTitaseen aikataulua ja mahdollisia tulevia aikataulun vaikutuksia sitten täällä Suomessa. Eli
yksi työryhmä tai yksi ryhmä pohti eri skenaarioiden vaikutuksia energiamittaukseen ja erityisesti siihen aikaisemmin tänä vuonna tehtyyn kantapaperiin, energiateollisuuden laatimaan kantapaperiin energiamittauksesta. Toinen ryhmä pohti datahubin ja vaartitaseen sidonnaisuuksia eri skenaariovaihtoehdoissa. Kolmas ryhmä pohti tätä tasemallin, eli yksin tai yksi tasemallin vaikutusta ja sidonnaisuuksia vaartitaseeseen. Ja sitten neljäs ryhmä pohti viranomaispäätöksiä ja tätä lainsäädännön aikataulua. Ja miten se sitten vaikuttaa, tämä kansallinen aikataulu tähän vaartitaseen toteutukseen. Ja tavoitteena oli myös sitten ikään kuin käynnistää sitä keskustelua ja valmistella toimialaa antamaan nyt tällä hetkellä lausuntokierroksella olevaan tiekarttaan sitten hyviä kommentteja ja hyviä lausuntoja, hyviä huomioita. Näistä työpajan tuloksista lyhyesti. Eli työpajassa todettiin, että nämä viranomaispäätökset ja sen jälkeen sitten kansalliset asetusmuutokset, eli muun muassa siirtymäajat, olisi määritelty jo syksyllä 2020 mennessä. Se helpottaisi toimialaa tämän toteutuksessa, tämän varttiin siirtymisen toteutuksessa, ja antaisi mahdollisimman hyvin aikaa erilaisten muutosten hankintoihin, esimerkiksi tietojärjestelmähankintoihin. Datahubin osalta nähtiin hyvin tärkeäksi tietenkin se, että datahub otetaan käyttöön ennen vartin taseselvitystä. Nyt kun katsoo tuota roadmappia ja nyt kun tietää datahubin aikataulusta, niin tähänhän on nyt hyvät mahdollisuudet. Eli oikeastaan nyt sitten tällä hetkellä pallo melkein heitetään sitten toimialalle siinä, että datahub saadaan sitten käyttöön otetuksi hyvissä ajoin ennen vuoden 2022 viimeistä kvartaalia, sikäli mikäli tämän tiekartan aikataulu sitten osoittaa sen vartin käyttöönoton silloin siihen vuoden 2022 lopulle. Mutta tosiaan tällä hetkellä se näyttäisi siltä, että tähän on hyvät mahdollisuudet ja sitä kautta olisi hyvä, että jakeluverkkojen ei tarvitsisi valmistautua molempiin vaihtoehtoihin, eli voisi olla sellainen varmuus siitä, että datahub tullaan ottamaan käyttöön ennen varttitasetta. Jakeluverkkojen mittauksista todettiin, että niitä ei vietäisi varttiin ennen datahubia. Ja oli myös keskustelussa se, että tämä aikataulutus, mittaripäivitysten aikataulutus olisi hyvä sovittaa sitten tähän uuteen varttitaseen aikatauluun. Eli tarkastella sitä Energiateollisuus ry:n kantapaperia vielä uudestaan tämän uuden aikataulun silmin. Muita tuloksia työpajasta. Työpajassa olleet jäsenet, referenssiryhmän jäsenet, oli pitkälti sitä mieltä, että tämä yksitaisen malli olisi hyvä toteuttaa jo ennen varttitasetta. Nyt kun jos varttitase siirtyy parillakin vuodella, niin tasemalli voitaisiin käyttöön ottaa kuitenkin tässä eurooppalaisen lainsäädännön aikataulussa. Nyt kuitenkin tarkennuksena tähän, skenaariotyöpajaan ei osallistunut suuria sähkönkäyttäjiä, joilla voi kuitenkin olla sitten eriävä mielipide tähän. Eli tässä yhteenvedossa on tietenkin sitten mukana vain ne osapuolet, jotka osallistuivat työpajaan ja heidän näkemyksensä. Yksi kysymys oli myös se, että pitäisikö kiirehtiä tätä tasehallintahankkeen aikataulutusta sillä lailla, että varmistettaisiin
pohjoismaisten markkinatoimijoiden pääsy eurooppalaisille säätösähkömarkkinoille mahdollisimman nopeasti ja heti, kun ne otetaan käyttöön. Kuitenkin skenaariotyöpajassa olleiden yhtiöiden edustajat olivat sitä mieltä, että tärkeämpää kuitenkin on, että pohjoismaiset markkinat toimii ja että sitten eurooppalaisille markkinapaikoille päästään sitten nopeasti, mutta kuitenkin priorisoiden sitä, että tasehallintahankkeessa aikataulutus on realistinen ja että DataHub esimerkiksi olisi ensin valmiina ja käytössä. Työpajassa oli myös huolta siitä, että miten naapurimaissa tämä toteutus tullaan tekemään ja onko siellä sitten mahdollisesti jonkinlaisia riskejä tälle aikataululle. Ja nyt tietenkin sit toivotaan, että tämä meidän pohjoismainen referenssiryhmä tulee vastaamaan näihin epäselvyyksiin ja kysymyksiin jatkossa. Toiveena oli tietenkin se, että tämä aikataulu tulisi olemaan sitten hyvin selkeä ja että tässä olisi hyvä avoimuus, avoimuuden periaate. Kaikki tietäisi, missä mennään ja sidosryhmillä olisi myös mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Nyt mä oon jo muutaman kerran mainostanutkin tätä meidän lausuntokierrosmahdollisuutta, eli tätä meidän etenemissuunnitelman kommentointikierrosta, joka on nyt juuri käynnissä. Eli se löytyy tuolta itse kyselylomakkeet ja muut tuolta Entso.en järjestelmästä. Tuossa on linkki suoraan sinne konsultaatiopaperiin. Siellä on muutama erillinen kysymys aiheesta ja sitten sinne voi jättää niitä lausuntoja liittyen tähän roadmappiin. Ja toivottavasti mahdollisimman moni toimialan edustaja ja myös kaikki, joita tämä aihe koskee, niin antaa sen oman näkemyksensä ja asiantuntemuksensa tämän suunnitelman laadintaan. Lopuksi vielä näitä linkkejä, tärkeitä linkkejä. Eli tosiaan tuolta Fingridin sivuilta löytyy tuo varttitaseen osio. Sinne on kootusti viety kaikki tämän asian ympäriltä oleva informaatio. Sieltä löytyy myös vanhat tiedotteet, sieltä löytyy kysymyksiä ja vastauksia, joita on meille esitetty aihepiirin ympäriltä aikaisemmin. Ja nyt sitten, jos tänään teiltä tulee hyviä kysymyksiä, niin toki viedään niitäkin sinne. Sieltä löytyy myös tämän skenaariotyöpajan materiaalia ja muutenkin referenssiryhmän kaikki kokousmuistiot ja esitykset. Sitten tuo toinen linkki vie sinne Nordic Balancing Modelin nettisivuille. Eli tämä on tämä pohjoismainen kantaverkkoyhtiöiden web-sivu, johon tämä tasehallintahankkeen kaikki materiaali ja tiedotteet, uutiset kootaan. Eli sieltä löytää sitten tiedot muun muassa tästä sidosryhmäkonsultaatiosta. Sieltä löytyy myös esityksiä ja webinaarit. Ja sitten toivottavasti muistatte tuon meidän sähköpostiosoitteen, eli varttitase@fingrid.fi. Webinaari aluksi mainitsin, että mulle ja Jukalle voi laittaa suoraan sähköpostia, mutta myös tähän sähköpostiin voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja. Ja etenkin nyt tuossa heinäkuussa, kun ollaan lomalla, niin tästä osoitteesta sitten tavoittaa jonkun meidän varttitaseen porukan henkilön ja saa sitten vastauksia kysymyksiin. Kiitokset tässä vaiheessa ja nyt mä katson, että onko tullut kysymyksiä, joihin osaisin tässä vaiheessa vastata teille. Kysymys on esitetty, että millä laajuudella vuoden 2022 lopussa, kun Vartin taseselvitys otetaan käyttöön, niin millä laajuudella varttimittaus silloin otetaan käyttöön.
Eli onko muita kuin rajapisteet ja milloin näistä päätetään? Joo, hyvä kysymys. Mehän on käyty hyvin paljon keskustelua tästä varttimittauksesta viime vuoden puolella. Ja nyt kun siirrytään sitten myöhemmin siihen varttiin, niin ainakin rajapistemittaukset on tärkeää ottaa siinä saman tien vartin taseselvityksen siirryttäessä niin mukaan. Ja sitten varmasti se suuri tuotanto, yhden megan tuotanto on syytä mitata. Ja suuret kuluttajat. Ja sitten mä luulen, ja toivon, että DataHub on siinä vaiheessa käytössä, jolloin meidän täytyy varmasti keskustella vielä tänä vuonna ja ensi vuonna uudestaan näistä varttimittaukseen siirtymisestä, että minkälaisilla stepeillä siihen siirrytään. Eli tässä vaiheessa en tietenkään osaa sanoa, että mikä on se lopullinen siirtymäsuunnitelma, mutta tämä keskustelu täytyy käydä uudestaan. Ja varmaan tuossa syksyllä käynnistetään asiaa taas referenssiryhmässä. Sitten oli kysymys tuosta naapurimaiden referenssiryhmistä, että onko siellä minkälaista aktiviteettia ja onko siellä kansallisesti käynnistynyt keskustelu. Jokaisessa pohjoismaisessa kantaverkkoyhtiössä on perustettu tämmöinen referenssiryhmä tai expert group tämän asian ympärille. Osittain joissakin maissa, ainakin Tanskassa ja Norjassa taitaa olla niin kuin tämän tasehallintahankkeen ympärillä tämmöinen ryhmä. Ja Ruotsissa ja Suomessa sitten tämän varttitaseen ympärille alun perin perustetut ryhmät. Nämä ryhmät on edelleen aktiivisia. Ja tässä kesäkuussa jokaisessa Pohjoismaassa on pidetty joko tämän tyyppinen webinaari tai sitten ihan kokous tämän ryhmän kanssa. Eli sanoisin, että aktiivisuutta on ehkä enemmän kuin aikaisemmin noissa muissakin Pohjoismaissa, mikä on tietenkin myös meidän kannalta tosi hyvä. Mutta syksyllä, kun meillä on syyskuussa seuraava pohjoismaisen referenssiryhmän kokous, niin silloin varmaan sitten kuullaan taas lisää, että minkälaisia asioita ja millä vauhdilla muut kantaverkkoyhtiöt on ottanut sidosryhmiä mukaan tähän keskusteluun. Sitten on tullut kommentti siitä, että DataHubin ja Vartin järjestyksen vaihtumisesta. Että se on hankala ja sitä ei helposti tehdä ja se vaikuttaa kustannuksiin. Eli se on hyvä huomio, tärkeä huomio. Ja siitä syystä mä edelleen korostan sitä, että toimiala nyt yhdessä pystyy itse myös huolehtimaan siitä, että DataHub tullaan ottamaan käyttöön sitten hyvissä ajoin ennen varttitasetta. Eli siihen kannattaa nyt panostaa ja huolehtia siitä, jotta nämä ylimääräiset kustannukset ja ongelmat vältettäisiin. Tähänhän me pyrittiin jo aikaisemmin. Eli Fingridhän ehdotti aikaisemmin muille Pohjoismaille sellaista aikataulua, että me oltaisiin voitu ottaa ensin DataHub Suomessa käyttöön ja sen jälkeen varttitase, mutta se ei saanut laajaa kannatusta muissa Pohjoismaissa, jolloin alkuperäinen suunnitelma tästä siirtymässä Suomessa oli tosiaan se, että ensin olisi tullut varttitase ja nyt sitten jälkikäteen DataHub, mutta tässä vaiheessa voi sanoa, että onneksi järjestys on muuttunut. Sitten on vielä tuo kysymys esitetty, että minkälainen on tämä pohjoismainen regulaattoriprosessi ja minkälainen arvioitu valmistuminen. Mä en valitettavasti sitä pysty arvioimaan, eli sen oikeastaan voin sanoa, että sen aika näyttää. Et siihen vaikuttaa niin moni asia ja erityisesti tietenkin nämä regulaattorit. Jokaisen maan energiaviranomainen. Ilmeisesti muita kysymyksiä ja kommentteja ei ole tullut. Kiitokset näistä. Ja mä toivotan tässä vaiheessa
oikein hyvää kesää ja odotan kiinnostuksella ja uteliaisuudella, minkälaisia lausuntoja me saadaan meidän roadmappiin ja palaamme varttitaseeseen sitten kesälomien jälkeen. Kiitokset.